Morjens. Puntossahan tosiaan on tämmönen onneton muovinen imusarja. Mitä pökö venyttelee? Joo, et saa ruokaa vielä. Niin tosiaan niin on tämmönen muovinen tämä imusarja. Ja tämä virtaa ihan älyttömän heikosti. Tässä on 36 milli läppä. Ja sekin on kohtuu pieni kumminkin. Ja tuo on erittäin huono tämä virtaavuus. Muutenkin, niin mä veikkaan, että tämä imusarja tässä rajoitti tehoa huomattavasti. Vaikka tässä vähän isommat nuo aukot onkin. Mutta ei sitä hyötynyt yhtään mitään, kun nämä kanneaukot oli niin älyttömän pienet. Mä en ymmärrä, että mikä idea siinä on tehdä tähän nämä järjettömän kokoiset nämä aukot tosiaan, kun nuo oli tosi pienet tuossa kannessa. Mutta joo, jatketaan. Tehdään vähän mittauksia ja tutkitaan näitä. Tämähän on tosiaan tää uusi nyt Punto 75 heppasesta MK1 ja tässä on oikein alumiininen tämä imusarja. Ja tämä tosiaan on virtaa, että se ei ole niinku siitä enää kiinni, että jäisi tämän takia tehoa saamatta. Siinä on tosiaan tämmönen paketti. Laitan ne tuohon noin. Ja täältä irtoaa tämmönen adapteri. Ja täällä onkin nyt näin massiivinen tämä reikä jo. Mittaillaan niitä kohtani. Tosiaan tämähän pystyisi sovittamaan, tai tämän koko seti, tämän Punto 75, pystyisi laittaa käytännössä suoraa puntoa. Mutta tää läppä on vaan ihan pikkusen isompi. Mutta mitataan se nyt kohta, niin nähdään se tosiaan se koko ero. Ainut ongelmahan tässä on, kun jos tämän paketin laittaa, niin mä en tiedä, että mahtuisiko se ilmanputsariste enää konepelti alle. Kun sehän kohtuu lähellä kumminkin konepeltiä sitten. Ja kun tämä on näin korkea, tämä on huomattavasti matalampi tuo Punton MK2 tosiaan tuo imusarja ja tämä läppäkotelopaketti. Tää olisi jonkun verran korkeampi tämä 75. Ja otan vähän mittoja tuolta. Hyvä. Siinä kyttää tylsistyneen, että eikö saa ruokaa ja eikö saa ruokaa. Ei saa ruokaa vielä. Täällä mulla näkyy vähän tosiaan jo. Ja mä oon ajatellut tehdä vielä, mutta jatketaan niistä nyt sitten kohta. Eli katsotaan nyt läppien koot. Tämähän on tämä Punto alkuperäinen. Niin tämähän on 36 pitäisi olla. Joo. 35,80. Joo. Ja mitäs tämä Punto 75, niin onko tässä mitään koko eroa? No tämä on 38. Eikä siinä on 2 milli ero.
Eli käytännössä aivan turhaa. Turhaa olisi laittaa tätä koko pakettia siihen. Paitsi, että kyllähän tämän virtaa paljon paremmin. Tosiaan tuo imusarja siinä. Mutta tästä puuttuu tämä mappi. Tämä on siihen evap-järjestelmään, eli pakokaasu, tai kun bensakanisterin, kun sieltä tulee näitä tätä höyryjä sitä nesteestä, niin tämä on se höyryn poistojärjestelmä, että se laittaa ne tosiaan tuonne imusarjaan sitä tankista. Tätä mä en tosiaan laita tänne ollenkaan. Mä katsoin, niin tohon saa hyvin tämän mapin laitettua. Mulla on omassa vähän erilainen mappi kuin tämä. Tämä on 2003 vuodesta ja mulla on vuosimallista ja mulla on 2001, niin siinä on vähän eroa. Tämä on tosiaan tähän ajattelin sovittaa se. Eli samaan paikkaan justiin. Miten on alun perinkin. Ja tätä ei tosiaan tule ollenkaan. Ja tämä on tää tulee alipaineelle. Se pitää tosiaan vielä miettiä. Kun se on tästä tämä, niin mä en tiedä mahtuuko se. Se on tosiaan täällä tämä lähtö. Mä en ole aivan varma, että mahtuuko tuosta sinne mitenkä hyvin sinne moottoritilaan tämän tappi, kun mulla on tää ahtoputkia siellä sun muuta. Niin. Ja normiautohan se mahtuisi kyllä. No, mutta kaikkihan nyt kiinnostaa, että minkä kokoinen tämä on tässä. Tuohon oli se 36. Eikä tää on sitten varmaankin 48. Joo. Noin 48 milliä. Eli käytännössä mä voisin tähän sovittaa 48 milli läppäkotela. Ja tää alkuperäinenhän oli sen 36. No, eiköhän noista vanhoista Fiat Bravoista ja Bravasta ja oli Mareas, niin oli tämmöstä justiin periaatteessa täysin samaa, mutta 46 milli läpällä. Eli mä laitan semmosen sitten sinne. Mutta mä otan tähän tietty adapteriin sitten. No, täällähän on näitä paloja. Mä näistä askartelen. Nämä on pakoputken tosiaan paloja, niin mä näistä tosiaan askartelen sieltä tuo adapteri. Se on justiin saman kokoinen tämä putki tuohon. Mä ajattelin, että mä lyön tämän laipan tähän näin. Sitten mä vaan laajan tähän pultiin, sitten mä saan ton paikalleen. Tää adapteripaketti. Sitten tähän päälle tulee tämä. Ja tähän tulee sitten kiinni tämä. Se lähti tuohon noin. Jollakin lailla. Pitää tutkia vielä, että miten se laajataan, mutta se nyt sinne kumminkin tulee sitten. Mutta se on se isompi sitten vaan, minkä mä siihen laitan. Mä noin pientä siihen jaksan laittaa. Ja tämmöistä olisi kuitenkin nyt niinku suunnitelmissa. No, tosiaan näitä kanne-imuaukkoja. Tää ei ole täällä ton uuden imusarjan tiivisteellä. Niin tosiaan mä ne sovitin tänne jo. Virtaa huomattavasti paremmin kuin mitä se alun perin virtasi. Näissä on vielä vähän hommaa, mutta kyllähän se tästä pikkuhiljaa. Mutta joo, tämmöstä nyt olisi tarkoitus sovittaa tänne.
Ja tässä oli semmonen ero, että tässähän on tosiaan tässä tää suutintukki. Niin on tosiaan tää suutin kisko, mikä tää nyt onkaan, niin tässä on tosiaan alumiininen kanssa tämäkin. Tässä uudessa siis on muovinen. Mutta mä ajattelin kumminkin sovittaa tää muovisen siihen niinku mulla on siinä se paluulinja ja kaikki. Niin tähän ei kyllä saisi sen paluulinjan askareiltua tähän Punto 75. Tähän suutinkiskoon kohtuu helposti. Ja tossahan olisi tuo paineensäädinkin ja kaikki valmiina. Tähän laittaisi vaan pisemmät suuttimet. Mutta tämä tosiaan menee tänne heittämällä. Tai tarvitse kun laittaa vaan. Niin tää pitää painaa, niin se menee suoraan reikiin vaan. Tarvitsee pienet jokut spacerit keksiä, vaikka jokut muutterit tai joku laittaa tuohon alle, niin se menee suoraan. Tämmöistä siis olisi luvassa. Törjätään, ettei ainakaan tuo imupuoli enää ahistaisi punton kulkua. Pääsee tästä häkkyrästä eroon ja tuo kanssi on jo huomattavasti parempi kuin mitä se oli. Vertaillaan nyt vähän noita nokkia vielä. Nämä ei kerran löytyy. Niin. Eli tämä tosiaan on sen punton MK2 punto 60 heppase. Tuolla on tuo 1 nokka. Otetaan tästä nyt tämä punto 75. Ja täällä on tämä Colombo Edbariani, kun tämä nyt oli. Mittaillaan näistä nyt vähän nostoeroja. Eli tässä nyt on punton 4x4, eli tämä on 60 heppase MK2 punto. Tässä seuraava on mallimerkinnältään 866. Tämä on punto MK1, 75 heppase. Ja täällä on Colombo Edbariani. Oliko se nyt Street Max nokka? Ja tämä on tarkoittu näihin molempiin, että sen saa, kun vaihtaa tämän hihnapyörän tosta vaan, niin saa kumpaan vaan vehkeeseen laitettua. Mutta joo, mittoillaan nämä nyt tästä läpi. Niin kokeillaan nyt tämä eka, eli tämä reunimmainen. Me voidaan tästäkin katsoa mikä se on. No sehän on pako varmastikin. Eli me jataan tästä pakoventtiilin nostot 37. Kolme 8. 39. Sitten mittaillaan imu. Eli vaikka jompikumpi noista keskimmäisistä, eli näistä, eli mittaillaan vaikka tästä. Että kun nämä pyörii. 37. Melkein 39. Ja reilu 39. Eikä on näillä aika paljon eroa noissa venttiileen nostoissa. Tosiaan tommonen pikainen vertailu vaan. Ja tämähän tosiaan tulee tämä rajuin nokka tietenkin.
Vaikka tämä voisi olla kyllä parempi tämä 866 niin kuin ihan normiajoa, mutta no, tämä oli vähän kalliimman puolinen, niin laitan se nyt sinne. No joo, eli tarkoituksenahan siinä on koko tuo imupuoli nyt pistää kuntoon. Oikein kunnolla iskuu ja katsotaan nyt milloin saa sen isomman läppäkotelon hommattua, niin saa tämän sitten kasaan sillä, mutta mä varmaan eka kasaan tällä, kun mulla on porattu tämmönen 40 milliseksi, niin mä nyt sillä laitan alkuun sen nyt varmaan kasaan. Toivottavasti nyt tänä viikon loppuna. Mutta katsotaan nyt miten onnistuu. Mutta tosiaan tämmöistä nyt olisi luvassa. Eli kunto 75 osia sinne on tuloillaan. No joo, jatketaan nyt sitten seuraavassa videossa taas rakentelua. Morjens!